Saa nähdä, jos siellä Trullilla ja Montoilla alkaa kilvanajoa jossain vaiheessa. Kun hyppäämme jälleen kanadalaisen Villeneuven kyytiin, hänen bar Hondansa ja edessä jos Verstappenin. Paitsi nyt on etusiipi taittunut alle. Samannäköinen tilanne kuin Jenson Buttonilla perjantaina aika-ajoissa. Menikö se sitten tuossa chikanin ylitykseen? Ei ole nyt ihan muuten kanadalaisen päivä tänään. Ei todellakaan. Kaikki menee kyllä poskelle ja rauhallisesti hän jatkaa eteenpäin. Siinä menee molemmat Jordanit hänen ohitseen ja kyllä... Ei se auta käydä hakemassa uusi siipi ja uuteen taisteluun. Ja tässä nähdään tuo tilannekin. Se täytyy olla sitten tässä chikanissa. Ja sen verran ahneesti sieltä. Siihen tötteröön se vaan sitten jysähtää. Näitä tosiaan on nähty tänä viikonloppuna lukemattomia. Monellakin eri kuskilla aina Ferrarin parikellosta lähtien. Mutta Kimi on kyllä ajanut ainakin tähän asti aivan loistavan